Hoitajien tehtävät. Hoitajien tehtävät. Tukea. Tukea. Vaihtaa. Vaihtaa. Valmistella. Valmistella. Pestä. Pestä. Kannustaa. Kannustaa. Seurata. Seurata. Avustaa. Avustaa. Hoitaa. Hoitaa. Nostaa. Nostaa. Siirtää. Siirtää. Tarkkailla. Tarkkailla. Tarkistaa. Tarkistaa. Kuntouttaa. Kuntouttaa. Tehdä. Tehdä. Pestä. Pestä. Laittaa. Laittaa. Hakea. Hakea. Kääntää. Kääntää. Viedä. Viedä. Yksi hoitajan tehtävistä on tukea potilaita harjoitusten alkuvaiheessa. Hoitaja valmistaa potilasta leikkaukseen. Hampaat täytyy pestä joka päivä. Vuodepotilaille tehdään vuodepesut 2 hoitajan avulla. Fysioterapeutti kannustaa potilasta nousemaan vuoteesta. Hoitaja vaihtaa vaippasi. Lääkäri seuraa potilaan vointia 3 päivän ajan. Tarvittaessa hoitaja avustaa potilasta ruokailussa. Lääkkeiden vaikutuksia tarkkaillaan 2 tunnin ajan. Sairaanhoitaja tarkistaa joka päivä lääkkeiden riittävyyden. Täytyy hakea lisää sidoksia ja viedä roskat pois. Lopuksi 2 hoitajaa kääntävät potilaan kylkiasentoon. Potilas pyytää nostamaan sängyn laidan ylös. Lounasaikaan menen syöttämään potilasta. Toinen hoitaja avustaa potilasta kääntymään. Hän siirtää potilaan tossut lähemmäksi. Hoitaja ja fysioterapeutit keskustelevat aamulla potilaiden kuntouttamisen vaihtoehdoista. Hoitaja tekee esivalmistelut ennen haavan hoitoa. Hoitaja pesee kädet, jonka jälkeen hän huuhtelee potilaan haavan.